Hyökkäjä Janne Keränen viime lauantaina meni tappioputki poikki. Varmaan helpotti aika paljon tuolla joukkueen sisällä meininkiä. No kyllä, kyllä. Tosi hieno voitto otettiin ja kyllä se näkee, että on semmoista vapautuneempaa ja kyllä, kyllä me jo pikkuhiljaa ansaittiin se, että ollaan kuitenkin hyvin pelattu. Alkuviikko on saatu huilata ja käyttää reenaamiseen. Mihin asioihin on jäällä keskitytty? Ihan näitä meidän omia, että ollaan syötetty hyviä, käyty vähän puolustuspelaamista ja hyökkäyspelaamista, että ihan perusasioita. Edessä kahden kova ottelu viikonloppu tänään Tapparan vieraana Tampereella. Mitä odotuksia ilta? No kova peli, että siellä on erittäin rutinoitunut ja kova joukkue vastassa, että meidän täytyy pelata ehjä 60, jos me halutaan pisteet ottaa se kotiin. Lauantaina puolestaan kotona Pelikanssia vastaan. Minkälainen vastustaja Pelikanss on? Tällä kaudella ollaan kertaalleen heitä vastaan pelattu vieressä. No semmoinen vauhdikas taitava joukkue, että siitäkin tulee tosi kova peli, että meidän täytyy olla heti alusta lähtien valmiita, niin pisteet jää meille. Sulle kausi on ollut alku hieman haasteellinen, niin missä sit muutama ottelun loukkaantumisen takia? Ootko nyt päässyt rytmiinkin? No kyllä pikkuhiljaa, ihan hyvältä tuntuu, että täytyy vaan jatkaa työntekoa ja ampukiekkoa maalille, kyllä ne maalitkin sieltä tulee.